Ja ennen kaikkea, kun tässä puhuttiin, tuossa oliko se tiikerin loikka, niin miten me kaikki suomalaiset firmat otetaan se tiikerin loikka. Eli itse olen ollut 8 vuotta mukana sosiaalisessa mediassa ja seurannut eri kanavia. Ja tässä on muutama some- ja digitaalimedian trendi, mistä tänään puhutaan. Yksi niistä on todella hyvän sisällön tuottaminen. Katsotaan kohta, mitä se tarkoittaa. Facebook-mainonta, mikä tarkoittaa siitä, että ei pelkästään Facebookiin laiteta tiliä, vaan mainostetaan Facebookin kautta. Loistava tilaisuus. Samoin uusi megatrendi on uudelleenmarkkinointi, englanniksi remarketing tai natiivinointi, mikä on taas todella mielenkiintoista. Kaikilla suomalaisilla firmoilla on mahdollisuus tehdä sitä. Kohta puhutaan lisää. WhatsApp, Snapchat on todella mielenkiintoisia platformeja, mitä kannattaa käyttää. Ja YouTube-mainonta, eli ei pelkästään niin, että tehdään video ja lisätään se YouTubeen, vaan meidän pitää mainostaa, meidän pitää maksaa siitä, että tietyt kuluttajat näkee se meidän video. Yksi suuri mahdollisuus nyt on uudelleenmarkkinointi Facebookin kautta, englanniksi remarketing, mikä tarkoittaa sitä, että me mainostetaan ihmisille, jotka on jo nähnyt jotain meidän brändistä. Eli ykköskysymys, mikä teidän firman myyntiputki tai myyntitunneli on ja kuinka monta vaihetta siinä on. Suurin osa suomalaisista firmoista keskittyy pelkästään tuohon ensimmäiseen vaiheeseen, mitkä on kuluttajat, jotka ei tunne brändiä. Saadaan tosi suuria mahdollisuuksia, jos keskitytään tuohon kolmas vaihe, mikä on decision making. Tällä hetkellä on hirveästi kuluttajia, mitkä ei ole vielä ostanut tuotteita, mutta he epäröivät. Ja siihen voidaan käyttää uudelleen markkinointia. Okay? Uudelleen markkinointi tarkoittaa sitä, että ihmiset on jo käynyt meidän web-sivulla, mutta me Facebookissa muistutetaan heitä, että hei, meillä oli toi tarjous voimassa tai sä voit nyt ostaa ton. Ja se on aivan loistava mahdollisuus ja sanotaanko tämmöinen return on investment on kovempi. Tässä tärkeä slaidi Facebookista, eli Facebook ei toimi niin, että me tehdään Facebook-kanava ja odotetaan, että ihmiset rupeaa ostaa. Facebook Organic Reach, mikä tarkoittaa sitä, että kuinka moni ihminen näkee meidän jutut Facebookissa, jos meillä ei ole jotain hyvää strategiaa, se menee koko ajan alaspäin. Nyt se on noin 6%, eli jos meillä on 100 Facebook-fania, 6 niistä näkee meidän viestin, jos meillä ei ole fiksua Facebook-strategiaa tai jos me ei käytetä Facebook-mainontaa. Ja Facebook itse sanoo, että kannattaa tehdä Facebook-strategia niin, että ajattelee, niin kuin tuossa lukee, että organic reach is zero, eli se on lähellä nollaa. Sitä varten me käytetään Facebook-mainontaa. Tässä 8 parasta suomalaista firmaa, ja tosi mielenkiintoista katsoa, että seuraava puhuja Eeva Fatserilta, niin heidän firmalla on tässä 2 paikkaa, mikä on aika hieno juttu, ja hän voi kertoa lisää siitä, eli siinä Fatseri käyttää, heillä on sekä brändillä Facebook-sivu, mutta myös ykköstuotteella, mikä on tosi fiksua. Ja kannattaa kaikkia näitä firmoja seurata Facebookista ja varsinkin minkälaista kontenttia ja minkälaisia viestejä he siellä antaa. Ihan nopea case study, eli asun Espanjassa. Espanjassa on tosi suuri nuorisotyöttömyys, normaali työttömyys ja monet yliopistot, varsinkin vanhoilliset yliopistot, opettaa semmoisiin ammatteihin, mitkä oli loistoammatteja 80-luvulla ja sitä varten nykyisin pitää olla enemmän ja enemmän digimarkkinointia, niin kuin täällä Haakaheliassa meillä on. Ja nyt tässä esimerkki 2 kundista, nämä 20-vuotiaat kundeja Alicantessa ja he rupesivat tekemään Facebook-markkinointia. Katsotaan minkälaiset tulokset he sai. Ei ole video. Eli tässä heidän tuote oli aurinkolasit, eli tuote, missä on hirveästi kilpailua, mutta he oli ensimmäisiä, mitkä rupesivat käyttämään Facebook-markkinointia, Facebook-mainontaa, ja varsinkin Facebook-uudelleenmarkkinointia. Ja katsotaan, minkälaisia tuloksia he on saanut. Eli tämä idea on siitä, että miten mennään 0–15. Ei tarkoita 0 tuotteesta 15 myyntiin, vaan 0–15 miljoonaan. Okay? Eli he aloitti noin vuosi sitten 2 kaveria, 20-vuotiaista kaveria, nyt niitä on 40, kaikki tapahtuu yhdestä toimistosta, Alicantesta, he myy kansainvälisesti ympäri maailmaa, ja muutama tulos, eli he aloitti 30 € tuommoisella Facebook-kupongilla, millä saat 30 € ilmasta. Ja 6 kuukauden päästä heillä oli 25 000 tilausta ympäri maailmaa näistä aurinkolaseista, ja vuoden sisällä 50 miljoonaa oli liikevaihto. Nykyisin LA Lakers korisjengi Los Angelesissa
on esimerkiksi, tai he on tämän Koris-firman yksi pääsponsori, kasvaa hurjaa vauhtia. Kun tässä kesä ja kevät tulee, niin luultavasti osa teistäkin ostaa heidän lasinsa, koska näette kohta ne ympäri internettiä. Hawkers.co oli firma. Ja mielenkiintoista tässä on se, että tämmöisiin tuloksiin ei voi päästä, jos ei käytä esimerkiksi Facebook-mainontaa. Ei ole mahdollisuutta nykyään tehdä tämmöistä. Eli siihen, mihin se perustuu, on se, että ne koko ajan käyttää Facebook-mainontaa ja uudelleen mainontaa. Eli jos sä oot käynyt heidän sivulla, niin sä Facebookissa näet tämmöisiä muistutuksia tästä heidän kampanjoista. Nopea juttu natiivimarkkinoista. Natiivimarkkinointi on seuraava tärkeä trendi. Englanniksi native advertising tarkoittaa sitä, että me tehdään tosi hyvää sisältöä ja sen lisäksi me promotoidaan sitä sisältöä semmoisten medioiden kautta, millä on paljon kävijöitä. Tässä esimerkki DNAsta, jos menette Helsingin Sanomien sivulle, monesti on tämmöisiä ilmoituksia, missä on joku artikkeli. Suurin osa kuluttajista luulee, että se on normaali artikkeli, vaikka se on mainos. Siinä lukee ilmoitus DNA Business, todella fiksua markkinointia. Ja tämmöinen markkinointi koko ajan kasvaa ja kasvaa, ja siinä on hirveät mahdollisuudet. Eli native advertising oli sen nimi. Siinä tärkeä lähde, jos haluatte oppia lisää, leaderboard.nativeadvertising.com. Näette kaikkialla maailmassa olevat parhaat native advertising-kampanjat tällä hetkellä, ja niistä voi oppia paljon ja nähdä, miten tulevaisuudessa markkinoidaan digimaailmassa. Kuinka moni teistä on tänään katsonut WhatsAppia? Käsi ylös. Okei. Kuinka moni on katsonut WhatsAppia viimeisen 2 tunnin aikana? Käsi ylös. Kuinka moni on tällä hetkellä WhatsAppissa? Okei, melkein puolet. Selvä. Eli WhatsAppilla on melkein 1 miljardi käyttäjää. Suurin osa niistä käyttää WhatsAppia joka päivä. Ja on todella suuri mahdollisuus siinä, miten WhatsAppia ruvetaan käyttämään. Ja varsinkin kuluttajat haluavat olla firmoihin yhteydessä WhatsAppin kautta. Eli kuluttajille on tosi tylsää, jos pitää aina lähettää e-maili, koska kun sä oot mobiilissa, niin sä et halua lähettää e-maili, paljon helpompi lähettää WhatsApp-viesti tai esimerkiksi soittamisen. Sanotaanko WhatsApp on ykkösjuttu, koska bisneksessä yksi suurin tämmöinen juttu on missed phone call, eli se, että asiakas soittaa sulle ja sit sä et olekaan paikalla. Ja sitä varten WhatsApp on todella suuri mahdollisuus siihen. Mark Zuckerberg on WhatsAppin omistaja Facebookissa. Hänen mukaansa muutaman vuoden päästä silloin 2-3 miljardia käyttäjää. Todella loistava työkalu, jos suomalainen firma haluaa myydä ulkomaille esimerkiksi. Ja tässä nähdään, mitä varten se on tärkeä nykyisin. Kaikki keskustelu tapahtuu niin sanotusti, että me yritetään Facebook-sivulle saada hirveä määrä käyttäjiä. Mutta tulevaisuudessa tämmöiset mobiiliplatformat niin kuin WhatsApp, WeChat tai Snapchat on tärkeitä, koska niissä me ollaan paljon enemmän yhteydessä meidän kuluttajiin. Tässä mielenkiintoinen artikkeli Englannista. Siinä sanotaan, että WhatsApp on tämmöinen secret weapon. Ja se todellakin on sitä. Itse olen kouluttanut viimeisen 6 kuukauden aikana paljon firmoja WhatsAppin käyttöön. Muistakaa, että esimerkiksi WhatsAppia te voitte nykyisin käyttää netissä. Tulevaisuuden asiakaspalvelu tapahtuu kaikki joko WhatsAppin tai samanlaisen systeemin mukaan. Eli siinä ei tarvitse teidän firma olla kännykässä, vaan te voitte olla netissä. Ja toinen tärkeä asia on se, että WhatsApp aloittaa ilmaiset puhelut ihan kohta. Todella loistava monille firmoille, koska ei tarvitse maksaa suuria maksuja, mitä maksetaan. Okay? Ja esimerkiksi nyt.fi on aloittanut uutispalvelun. Tämmöiset alkoi Espanjassa about 8 kuukautta sitten. Ja tässä on tärkeä viesti mulle se, että mitä paremmin, tai sanotaan, että suomalaiset firmat yksi tärkein juttu on se, että oltaisiin rohkeita ja nopeita oppimaan nämä uudet kanavat, koska muuten jäädään digimyllerryksessä taaksepäin.